Ja haastattelua otteluennakkoa EIF-KPV-peliin Niko Kalliokoski, päävalmentaja KPV:ltä. Niko, miten tällä hetkellä menee joukkueella? No, nyt on vielä tietysti aika vähän aikaa tuosta pelistä. Tietysti sen tänä aamuna, kun harjoituksiin kokoonnuttiin niin, ja sunnuntain reeneihinkin tultiin, niin vielä aistii sen pettymyksen siitä, että harmittaa raakasti se, että täysin voitettavissa oleva ottelu niin lipesi käsistä ja annettiin vastustajalle 3 pistettä ja varsinkin vielä kotikentällä. Ja oltiin ihan hyvin pelissä mukana, niin totta kai se harmittaa, siitä muutama päivä menee, että siitä päästään yli, mutta ei se auta. Nyt on ehjä harjoitusviikko ja tänään oli jo kunnon brittikeli ja saatiin vähän sitä fyysistä puolta tuotua siihen harjoitukseen ja uskon, että oli varmasti monelle pelaajalle tervetullut näin tuommoisen 2 pelin viikon jälkeen, tämmöinen kovempi reeni. Tässä ainakin treenit justiin menossa tai loppupuolella tässä, niin on tullut hyviä signaaleja tuota, että iloa tuntuu joukkueessa olevan. Niin kuin sanoit, että pettymys on ollut suurta, eli se kertoo kuitenkin sitä, että peliä ei ole menetetty missään nimessä kauden osalta. No joo, että onhan siellä, kyllä se joukkuehenki nyt on kuitenkin hyvä, että sen pohjalle on ihan hyvä rakentaa, että kyllä se tietysti jokaisella, jolla ammattiylpeyttä on, niin pitääkin potuttaa nämä tulokset, mitkä nyt on ollut viimeisen 1,5 viikon aikana. Mutta kyllä se sieltä niinku pilkistää, että siinä vaiheessa, kun ruvetaan töitä tekemään, niin kyllä ne töitä on valmiita tekemään joukkueena reenaa ja joukkueena parantaa tätä, että saadaan pisteitä. Niin se on sinänsä niinku ihan hyvä signaali. Rankka aika menossa nyt, mutta EIF-pelissä uusi mahdollisuus kääntää tuo kelkka eteenpäin. Minkälaisia asioita tällä viikolla painostetaan sitten, että päästään EIF:ltä hakemaan pisteet Kokkolaan? No joo, nyt on sitten Tammisaari vieraissa, että on pitkä reissu ja on hyvä joukkue vastassa, että varmaan ehkä pallollisesti sarjan laadukkain ja ehkä se vaarallisin kärkikolmikko siellä on tällä hetkellä, että taitaa olla, olisiko jopa niin, että kaikkien niiden maalien takana on sama kolmikko, että vasen laituri ja hyökki ja kymppipaikan pelaaja on ollut vahvasti niiden tehoissa mukana, että ne pitää tietysti ottaa huomioon, että miten saadaan ne pelaajat pois pallosta ja pois vaarallisista paikoilta. Ja tietysti sitten viime pelistä nähtiin jo se, että tietynlainen nöyryys pitää saada takaisin. Kyllähän ne 2 päästettyä maalia oli aika halpoja ja sitä kautta se ottelu menetettiin. Että se perusasia pitää panna kuntoon. Et kyllä me nyt ollaan joka pelissä pystytty maaleja tekemään ja ollaan luotu paikkoja. Et jos me vaan puolustetaan paremmin ja ollaan nöyrempiä, niin meillä on ihan hyvä mahdollisuus voittaa Tammisaarissa. Eli nöyryyttä ja terävyyttä yläpäähän, niin pisteet tulee Kokkolaan. Näin juuri. Niko, kiitoksia haastattelusta, tsemppiä Tammisaareen. Kiitos. Otteluennakkoa tulevasta EIF-KPV-pelistä. Tulevalla lauantaina tuo ottelu pelataan Tammisaaressa. Haastattelussa Tommi Saarinen. Tommi, miltä treenit tuntui? Vähän nihkeä keli oli. Joo, ihan kovaa mentiin tänään. Kokeiltiin vähän uusia juttuja. Ehkä kelin mukaan oli myös vähän nihkeä treeni. Tuossa viime aikoina on ollut nihkeä myöskin vähän pisteiden suhteen KPV:llä. Miten näetkö, että mikä syy on tähän? Joukkueena puolustaminen mun mielestä. Että ihan ok, ollaan päästy maalipaikoille, mutta sitten omissa se oli liian helposti. Tuossa juuri on vähän kauden teemana ollut se, että vastustaja saa justiin tämmöisiä niin sanottuja räkämaaleja aikaiseksi ja sitten KPV:llä taas se maalinteko kanssa ollut ongelmaa, niin onko tällä viikolla painostettu jotenkin erityisesti siihen näihin 2 asiaan treeneissä? No meillä oli tässä palauttava harjoitus pelin jälkeen ja tämä oli toinen harjoitus, että ei vielä hirveästi taktisia asioita olla käyty, mutta oli puhetta, että puolustus erikoistilanteita ja maalintekoista viikon teema. Tämä kausi on ollut vähintään poikkeuksellinen, niin miten kausi on mennyt sun henkilökohtaisesta näkökulmasta? No mulle kyllä se koronapaussi aiheutti haasteita. Treenattiin pienimmissä ryhmissä, niin siinä joksikin aikaa katosi vähän se tatsi 11-11 peliä. Oli ehdottomasti haasteellista. Nyt pikkuhiljaa tietysti tuloksia ollut tosi pettynyt. Ei voi missään nimessä tyytyväinen olla, mutta nyt pikkuhiljaa tuntuu, että niin kuin, muistaa taas mitä jalkapalloa ja miten tätä kuuluu pelaa.
Se on hieno kuulla, että niin tavallaan se pettymys on, että ei hanskoja ole löyty tiskiin tässä vaiheessa vielä. Kautta on kuitenkin toista kierrosta pelattu vasta muutama ottelu, niin nälkää riittänee KPV:llä vielä jatkossakin. Joo, ei urheilussa niin kuin elämässä muutenkaan kannata ikinä antaa periksi. Että jokaisesta pisteestä ainakin itse taistelin, uskon, että joukkue myös. Tuossa Tammisaari tulee vastaan ja tiukka peli varmasti tulossa. Ja ennen kautta pistit tuossa veikkausta, että Simo Roiha, Elias Ahde ja Tommi Saarinen on ne, jotka tekee maaleja tällä kaudella. Niin kuka tekee viikonloppuna maali? Sanoinko Tommi Saarinen? Epäilen. No kyllä se olisi itse kiva tietysti se kuparinen rikkoa, mutta tällä kertaa veikkaus osuu Simo Roiha. Hyvä. Tommi, kiitoksia haastattelusta, tsemppiä tulevaan otteluun. Kiitoksia. Ja mikäli paikan päälle et pääse Tammisaareen katsomaan peliä, niin tämän pelin näet Elisa Vihteeltä.